Most mennek a dalok, lányok. Jumalan kärmenellä ei pelkää lintunen. Jumalan kärmenellä ei pelkää ihminen. Kaikille käydä jotka, kaikille katunoo. Jumalan kärmenellä ei pelkää. Why on No niin, laulut jatkuvat. Seuraava laulunumero on numero 4 tätä. No onko tullut Anteeksi, se on numero 2. No onko tullut pesä? Laulut jatkuvat. Sitten tulee laulu numero 7. Number 7. Joulumaa. I know. Kuka tuntee? Kuka tuntee?
Jouluna, jos jokaisella ota sydämestä. Joulunasta kuvittelen paljon kaikenlaista, kuinka toiveet toteutuu ja hoidin saanlaisa. Oi jos jostain sanan voisin suden kuolemalta, sillä antaa tahtoisin maailmalle rauhan. Juhlaa on juhlakin kuin pelkkää toiveunta. Jouluna on ihmismielen rauhan vaanakunta, eikä siinä matkasilla kovin kauan kestä. Jouluna on jokaisella löytyy joulunasta istuu moni onnen löytämässä, mutta sitä kaikkeen aivan etsimässä. Onnea kun mikään jouluvalmiiksi ei auna, itsestään on huolettava ihmisen vain rauhaa. Jouluna on juhlakin kuin pelkkää toiveunta. Jouluna on ihmismielen rauhan valtakunta. Jouluna sitten matka silloin kovin kauan kestää. Jouluna jos jokaisella löytyy sydämestä. Would you like to sing with Harry? Kaluslav? This one. Okay. Can you sing this song? I heard it few times, not so good. It may be something easier, what you know. Yeah. Which one would you know? Sitten tulee numero 4, joka on myöskin saksalainen Bruder, kaikki tuntevat jouluyö, juhlapyö. Kaikki mukaan laulamaan.
kamera. Tätä mä katsoin jossain kohtaa, että sä kuvasit. Näin voimakasta meikä tehnyt pitkään aikaa, niin outoa katsoa itseänsä noin vahvasti. Very beautiful. Kiitos. Pitää mennä joka paikassa. Ja kiltiä lapsia tässä näkyy olevan ja aikuisiakin kyllä paikalla. Kuinka kiltiä lapset olette ollut? Hyvin paljonkö? Ai että, onko jo joulupukilta jo pyydetty paljon lahjoja? Eikö? Noinko paljon? Niitä on nyt liikellä kyllä. Aina kyllä joulupukki kerkee joka paikassa käydä. Eikö niin aikuiset? Kyllä, ja kivaa lapsia nähdä täällä, oikein ihania ja komeita, kauniita lapsia. Siinä on kyllä joo. Haluaisiko Tonto tulla jakamaan mun kanssa sitten? No hyvä, odottakaa lapset. Siinä lapset ottaa itteen, Tonto tarvitsee. No niin. Lapset ovat siinä oikein makkiroissa. Oho. Ihanat lapset. Kyllä, minähän ollaan täältä. Tulkaa lapset tänne, minua lähde. Siinä ole hyvä. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Ai kiitos. Hyvää joulua. No et ole siitä, saat puhelinta.
puhelintakin kyllä. Luulisin, on kaikki. Katsotaan, jos on ollut kyllä, eikö? Kyllä. Joo. Onko lisää lahjoita? Aikuisetkin saa tulla hakemaan. Ai kiitos. Joulupukki sai tämmöinen kirja. Oho, sinä kun toit sen? Sait kaikki. Vai mitä sä? Karkki. No kyllä. Kato. Hei. Oi, se on kyllä hyvä, pitää syödä sen kyllä. Hetken päästä. Onko lisää lapsia, joka ei ole saanut joulupukilta vielä lahjaa? Saa tulla hakemaan. Muuten aikuiset viekuille. Niin. Minä olen sitten jo aikuisille, jos ei ole lapsia. No vie kaverille kuule. Vie vaan. Jos on lisää kavereita, niin tuttu tänne. Ootko sinä saanut? Et vie. Siinä on joulupukki ja lahja sun. Ole hyvä. Onko lisää lapsia? Ei mitään, olkaa hyvä. Sä oot kilti poika. Onko siellä joku ohjelma vielä? Kyllä, sehän sopii joulupukki aivan hyvin. Mitä siis joulupukki toivoo sellaista, että kun aina joulupukki tykkää, jos joulupukki on hauska, esimerkiksi jos mennään kaikki yhdessä semmoinen piirissä, voidaan laulaa siitä pieni piiri pyöri. Onnistuuko sellainen? Onnistuu. Pitäisi aikuiset ja lapset kaikki pitää kädestä kiinni. Toisen kädestä kiinni, vaikka tulla tänne niin paljon kuin mahtuu. Itse lauletaan yhdessä, sehän on taustaa. Joulupukki tykkää sellaista. Ottakaa isompi. Noin. Tulko mäkin sinne vaikka? Katsotaan vähän niin, katsotaan sinne. Joo, lauletaan sitten. Mitenkä se meni? Lapset sinä pyöri, voimessa muissa sasau, ennen autota, pieni pyöri, lapset sinä pyöri, ennen kanta, eikö siinä aivan tarpeeksi ole? Siitä saa ottaa kuva. Noin. Kaikki, jotka haluaa ottaa kuvaa, niin tänne vaan. Hyvä. Noin. Kuvaan pääsitte kyllä. Noin. Ihan äiti katso hiuksen kyllä. Ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі
Ei muuta kuin hyvää joulua ja Hyvää joulua. uutta vuotta kaikille. Hyvää joulua. Kiitos. Apisin vangoa. Hmm? Shuvo Borodin. Porotin. Kyllä.